Moikka moi ja tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Jos oot täällä minun kanavalla ensimmäistä kertaa, niin moi, minä olen Maria ja teen tänne YouTubeen kaikenlaista kauneus- ja kosmetiikkasisältöä. Ja tälleen joulun lähestyessä unboxaillaan sitten aika paljon kosmetiikkajoulukalentereita täällä minun kanavalla. Joten jos sisältä kiinnostaa, niin kannattaa jo tässä vaiheessa laittaa kanava tilaukseen. Mutta tänään me unboxataan Lykon joulukalenteri. Ja tää on tää 25 Days of Beauty by Lyko joulukalenteri. Minun blogistahan löytyy sitten kaikki kosmetiikkajoulukalenterit hintajärjestyksessä listattuna, eli jos etit jonkun tietyn hintaluokan kosmetiikkajoulukalenteria, niin linkki sinne löytyy videon kuvauksesta, minne pääsee klikkaamalla sitä videon otsikkoa. Mutta tänään me tosissaan keskitytään tähän Lykon kalenteriin. Me katsotaan ensin yhdessä, miltä tämä kalenteri näyttää päällisin puolin, ja minä varoitan sitten ennen kuin mennään katsomaan niitä luukkuja, että jos haluat pitää sisällön vielä yllätyksenä itselläsi, niin saat varoituksen ennen kuin luukkuja mennään katsomaan, että jos et halua sitten videoa siitä pidemmälle enää seurata. Ja täällä minun YouTube-kanavalla on useampi joulukalenteri arvonnassa, joten kannattaa käydä myös niitä aikaisempia videoita kurkkimassa. Siellä on ainakin Lumenen ja Kiksi joulukalenterit on arvottavana. Ja sitten on semmoisia joulukalentereita, mitä minä rakennan itse näistä tämmöisistä pakkauksista, joita minä en suoraan arvo, niin minä rakentelen niistä sitten semmoisen oman joulukalenterin, ja niitäkin on kolme erilaista tällä hetkellä sitten arvonnassa. Eli kannattaa käydä osallistumassa niihin sitten niissä, ja jokaiseen löytyy sitten ne ohjat sieltä videon kuvauksesta siihen arvontaan osallistumisesta. Ja tämähän on tosissaan yksi niistä Lykon joulukalentereista. Lyko julkaisi tänä vuonna 4 erilaista kosmetiikkajoulukalenteria, ja tämä on niistä se edullisin. Tämä oli 87,90 ja ainakin vielä tätä videon kuvaushetkellä sitä on vielä saatavilla. Ja minä toivon, että sitä on vielä saatavilla siinä vaiheessa, kun minä saan tämän videon ulos. Ja siis tämän kalenterin arvo on 255,90. Eli alle 100 saa ihan todella, todella hyvän arvoisen joulukalenterin. Sen lisäksi Lykolta löytyy miehille oma joulukalenteri. Se on 96,90 ja sen arvo on 383€. Eli on myös tämmöinen niin kuin miesten oma kosmetiikkajoulukalenteri. Ja sen lisäksi oli sitten 2 kalliimpaa tämmöistä kosmetiikkajoulukalentereita tämän lisäksi. On sellainen kuin Mind Glown ja se on 122,90 ja sen arvo on 453,90 ja sitäkin on vielä tällä hetkellä siellä saatavissa. Ja me linkkaan nämä kaikki kalenterit tuonne videon kuvaukseen ja ne on sitten affiliate-linkkejä, eli jos haluat tukea minua ja minun kanavaa ja aiot ostaa tämän joulukalenterin, niin sen linkin kautta ostamalla minä saan siitä pienen komission ja se sitten edistää tätä minun kanavaa ja voin sitten unboxailla lisää joulukalentereita, joten kiitos, jos käytät sitä linkkiä, mutta se ei tietenkään ole pakollista. Neljäntenä Lykolta löytyi sitten vielä semmoinen 24K Christmas Calendar, mikä oli 228,90€. Ja sen arvo oli yli 1020€, mutta ne loppui silloin heti jo niin kuin ihan heti alkuunsa. Eli siinä on ollut todella hyvä niin kuin hintalaatuisuhde, mutta ne on valitettavasti jo loppuun myyty. Mutta kuitenkin näitä muita kalentereita on vielä saatavilla ja myös on tosi jännittävää mennä katsomaan, että mitä täältä löytyy. Tämä on aika mielenkiintoinen tämä väritys, koska tämä on tämmöinen, että tässä on kyllä kultaista, mutta sitten nämä on aika tämmöisiä pastellisia värejä. Ja sen takia mullakin on sitten tänään tämmöinen oikein pastellinen meikki, missä on vähän tämmöistä vihertävää glitteriä sitten vielä kaiken hyvän lisäksi. Mutta tämä on aika painava. Tämä tuntuu nyt aika painavalta, kun minä olen kannatellut yhdellä kädellä. Mutta tässä on tämmöinen magneetilla aukastava läppä ja täältä löytyy ensimmäiset 6 luukkua. Itse asiassa täällä on ilmeisesti nämä kaikki luukut on täällä alla, kyllä. Eli kaikki luukut löytyy täältä ja nämä on tämmöisiä uudelleen käytettäviä luukkuja. Eli sitten kun tämän kalenterin on unboxannut, niin sit voi käyttää myös ensi vuonna vaikka tätä samaa kalenteria. Mutta hyvin tämmöinen väripläjäys, jos nyt en sanoisi. Tämä on siis 25 luukun joulukalenteri. Eli siellä on periaatteessa niin kuin yksi ekstra luukku näihin niin kuin pohjoismaisiin moniin muihin kalentereihin verrattuna. Ja sitten kun ton hinnan jakaa tuohon 25, niin yhden luukun arvo on 3,5€ ja pikkusen päälle. Mutta siis aika hyvältä kuulosta, koska minä uskon, että melkeinpä kaikki luukut on varmasti sen yli 3,5€ arvoltaan.
Ja silloin, kun nämä tuli nämä kalenterit myyntiin, niin en muista, että suunnilleen puoli tuntia piti ensin jonottaa sinne sivulle, että päästään tilaamaan. Ja minä en kyllä tosissaan tajunnut, mutta nämä kaikki tuotteet, mitä täällä sisällä on, niin ne on Lykon omalta brändiltä. Ja minä en nyt niin kuin yhtään tajunnut, että täällä on pelkästään Lykon omia tuotteita. Minä olin jotenkin ajatellut, että kaikki kalenterit sisältää niin kuin kaikilta brändeiltä, mutta nämä on pelkästään Lykon tuotteita. Eli täältä ei löydy mitään muuta kuin Lykon omia tuotteita. Ja täällä on tosissaan sanottu, että täydellinen kalenteri syntyy oman tuotemerkkimme käsinvalikoiduilta ja halutuimmilta tuotteilta sekä upouusilla lanseerauksilta. Ja kaikki tuotteet pitäisi olla myös täysikokoisia, joten siitähän me totta kai tykätään, että ne kaikki on täysikokoisia tuotteita. Mutta tässä vaiheessa, jos et halua tietää, mitä tämä Lykon kalenteri sisältää, niin kannattaa klikkailla videosta pois, koska me lähdetään aukaisemaan näitä luukkuja. Ja aloitetaan tietysti luukussa numero 1. Ja täältä tulee Grip That Glow Primer, eli siis meikin pohjustusvoide, mikä on ilmeisesti semmoinen grippiprimeri, eli semmoinen, mikä jää vähän semmoiseksi niin kuin, tahmanen on väärä sana, mutta semmoiseksi tarttuvaksi, mutta myös hehkuvaksi. Ja tää on tosissaan 30 milliä, ja tän arvo on 11,50. Sitten luukku numero 2 on tämmöinen vaaleanpunainen. Ja täältä tuleekin tuplaluukku. Meillä on täällä 2 tuotetta. Elikkä täällä on tää Powder Puff, elikkä tämmönen meikki niin kuin puffi. Mikähän nää nyt muuten ois suomeksi? Tänne ei oo edes, itse eivät oo suomeksi kirjoittanut, mutta siis tämmönen vippa. Minun pitkään miettii, mikä tää sana on. Mutta siis tämmönen niin kuin puuterivippa, tämmönen kolmionmallinen, mikä on siis tällä hetkellä todella semmonen hyväksi havaittu malli. Nehän ennen oli semmoisia pelkästään pyöreitä ja sitten joku keksi tehdä tommoset kolmionmalliset. Ja sitten meikkisieni. Ja ainakin joku Lykon meikkisieni, mikä mulla on, niin mä oon tykännyt siitä ihan tosi paljon, koska se puhistuu ihan todella hyvin. Joten mie uskon, että tää on sitä semmoista samanlaista matskua. Se on kyllä muistaakseni vaaleanpunainen, että tää on nyt sitten tämmönen violetti. Mut hei, tupla luukku. Erittäin hyvä. Sitten luukku numero 3. Oh, täältä meillä tulee Extreme Lash Volume ripsiväri. Hei, minä olen aina sitä mieltä, että joulukalenterista täytyy löytyä ripsiväri ja nyt meillä on. Ja tämä on sävyltään Very Black, eli todella musta ripsiväri. Minä en viittinyt aukasta tätä, koska minulla on tälläkin hetkellä useampi ripsiväri auki ja en halua, että ne kuivuu. Ja tämän hinta on 8,90 Lykon verkkokaupassa. Ja minä laitan sitten vaikka taas tuohon kuvaan siitä, miltä se ripsivärin harja näyttää, niin sitten kaikki pääsee näkemään, että millainen harja tässä on, kun en nyt aukase tätä. Sitten luukku numero 4. Ja täältä tulee Pailyko Freeze Please Brow Wax, eli siis tämmöinen kulmakarva geeli. Ja tämän pitäisi ilmeisesti hyvin nostaa kulmakarvoja. Ja tämä on tämmöinen voidemainen, tämän näköinen. Kirkasta näyttäisi olevan. Ja tämän hinta on 9,90. Ja tätä pitää ehdottomasti kokeilla, että miten tämä toimii minun kulmakarvoihin. Jes, erittäin hyvältä vaikuttaa. Sitten luukku numero 5. Ja täällä meillä tulee sivellin. Ja miehän tykkään aina, kun tulee siveltimiä. Se on mulle semmonen tuote, mistä tykkään kyllä kovasti. Mutta tämä on nyt tälleen, että tätä ei nyt taida saada ilman saksia auki. Mutta tässä lukee Tapered Powder Brush, eli siis tämmönen niin kuin viistottu puuterisivellin. Ja voi siis käyttää poskipunan varjostuksiin puuterille. Ja täällä sanotaankin, että irtopuuterille, highlighterille tai poskipunalle. Että sopii niihin kaikkiin. Ja tämänkin hinta on 8,90. Ja siis tämähän on tosi edullinen sivellin, koska siis minä kävin vähän aika sitten etsimässä lahjaksi siis meikkisivellintä. Ja ensinnäkään myös tuntuu, että niitä ei löytynyt mistään kaupoista. Oli joka paikassa loppu ja ne maksoi aivan älyttömästi. Ja minulle tuli ihan semmoinen, että onko niin kuin näin paljon noussut meikkisiveltimienkin hinnat. Mutta tämä on nyt aika kohtuuhintainen 8,90. Että Lykolta varmaan kannattaa katsoa tosissaan siveltimiä sitten seuraavan kerran, kun tarvii siveltimiä jonnekin ostaa. Ja sitten luukku numero 6. Ja täällä meillä on Plums and Roses. Mikäs tämä nyt niin kuin on? Creamy Dreamy Lipstick, eli siis huulipuna. Hyvin tämmönen jälleen nuden rusehtava sävy. Ei oo ehkä ihan semmonen miun sävyinen. Eli tää nyt todennäköisesti ei jää kyllä itselle käyttöön. Ja tääkin on 8,90 hinnaltaan. Mut joo, siis huulipuna, täysin kokoinen huulipuna. Kuitenkin tuotteena ihan kiva, mutta sävy olisi ehkä saanut olla semmonen kirkkaanpunainen, niin kuin joulunpunainen. Sitten luukku 7.
Ja täältä tulee nyt Skintastic Face Stick, eli joku kasvo. Kasvo niin kuin tämmöinen voidemainen. Tää lukee Candygasm on tää sävy, eli josko tää nyt joku highlighteri. Tässä siis lukee, että tää on siis meikkipuikko, eli periaatteessa tää on siis niinku poskipuna. Tää on semmonen punertavan sävyinen. Me laitan kuvan siitä vaikka tohon, missä näkyy sitten, että minkä sävyinen tää on. Aika kivalta näyttää toi sävy, semmoiselta tosi semmoiselta, mikä sopii varmasti todella monelle ihon sävylle. Okei, siis tämmönen niinku puikkomainen poskipuna. Sitten lukku 8, ja tää on aika painava. Ja nyt meillä on jotain, mikä on pakattu. Meillä on taas tuplaluukku. Ja täältä tulee 2 kynsilakkaa. No nyt on semmoset, niin kuin sanoisin, aika joulusen väriset. Tämmönen joulun vihreä ja sitten tämmönen oikein tumma, tämmönen murrettu punainen. Ehkä tää menisi vielä punaisesta. Tää on kyllä tämmönen vähän niin kuin murrettu punainen on ehkä semmonen, mikä tosta nyt mulle tulee eniten mieleen. Mutta täällä on tämmönen sävy kuin Eat Your Greens and Fierce Framboys on tää sitten tää toinen. Ja nää on 5,50 kappale. Eli siis 2 eri väristä kynsilakkaa, jotka vielä mätsää aika hyvin toisiinsa, että pystyy käyttämään vaikka samassa kynsilakkauksessa näitä molempia. Sitten luukku 9. Ja meillä on taas tuplaluukku. Ja täältä tulee Boss Gloss Huulikiilto, ja tää on sävy Birthday Suit. Ja sitten Lovin' It Lip Pencil, eli siis huulten rajauskynä Iconic Truffle sävyssä. Ja tää nyt mätsäisi aika hyvin siihen ensimmäiseen huulipunaan, mikä meiltä on tullut tää sävy. Ja katsotaan, miltä tää näyttää tää huulikiilto. Tämmönen todella neutraalin sävyinen, ihan tosi hyvän sävyinen. Ja mulla itse on yksi Lykon semmonen Boss Gloss Huulikiilto. Mä oon tykännyt siitä ihan tosi paljon. Se oli todella, todella hyvän tuntunen huulilla. Joten tää vaikutti oikein kivalta luukulta. Tää kynä on 7,50 ja huulikiilto on 7,90. Eli tämmönen aika kiva tuplaluukku ja vielä tämmöset niin kun toisiinsa mätsäävät. Ja tää käy tosi hyvin ton ensimmäisen huulipunan kanssa myöskin. Niin ihan tosi kivat tuotteet. Sitten luukku 10. Täältä tulee Vailuko Wing Woman Liquid Island, eli siis nestemäinen rajauskynä. Laitan tohon taas kuvan, että miltä se näyttää se kärki siinä, että onko se minkä näköinen. Ja tää on kanssa 7,5 € Lykon verkkokaupassa. Tässä näyttäisi olevan semmonen aika kivan oloinen toi kärki, ja tää on kanssa sävyltään musta. Sitten luukku 11. Meillä on täällä jälleen Sivellin. Täällä on nyt tällä kertaa tämmöinen Puffer Foundation Brush, eli siis meikkivoide Sivellin. Ja tää lukeekin, että voi käyttää niinku voidemaisille ja nestemäisille tuotteille. Totta kai sitä voi käyttää myös poskipunassa, mutta tää on niinku suunniteltu meikkivoiteelle. Ja tässä sanotaankin, että silleen pyörivin liikkeen levittää sitten se meikkivoide. Ja siis jälleen Sivellin, tosi kiva. Ja 10,50 on tää Sivellin sitten arvoltaan. Sitten luukku 12. Ja meillä on jälleen tuplaluukku. Ja täällä on nyt 2 sheetmaskia, eli siis kangasnaamiota. Ja täällä on ensimmäisenä Hydrogel Face Mask. Eli nämä on siis hydrogeeli, tämä ei ole edes kangasnaamio, vaan se on semmoinen niin kuin hydrogeeli, semmoinen keeli niin kuin kasvonaamio tai semmoinen. Se on hydrogeeli, on semmoista siis semmoista vähän liukkaan tuntusta semmoista, mutta kuitenkin, että se on semmoinen kasvoille laitettava naamio, ei semmoinen pois huuhdottava. Ja täällä lukee näin, että Hydrating Hydrogel Mask on täynnä seerumia, joka sisältää aloe veraa, kurkkua, niasiiniamidia, jolla on ihan rauhoittava ja kosteuttava vaikutus. Ihan mahtavaa. Ja sitten tämä toinen on Glow Boost Hydrogel Face Mask Golden, eli tämä on semmoinen kultainen. Tässä on papaijaa, kookosöljyä ja hyaluronihappoa. Täällä ei suomeksi luekaan mitään muuta kuin arkkinaamio, sheet mask. Eli siinä on taas näitä ihania käännöskukkasia, koska sheethän voi olla myös paperi niin kuin arkki. Mutta siis kangasnaamio on varmaan tarkoitettu, mutta tämä on myös hydrogeeliä. Tämä naamio. Ja tässä on myös niasiiniamidi, eli sopii varmasti ihan tosi monelle ihotyypille. Ja yksi naamio on 4,5 €, ja näitä tuli tosissaan 2 sitten tuossa samassa luukussa. Niin jes, tämä on ollut ihan tosi hyvä tämä kalenteri. Sitten luukku 13. Ja täältä tulee nyt Sculpt That Brow Gel, eli nyt tulee sitten kulmakarvageeli. Eli meillä oli aikaisemmin se semmoinen niin kuin kulmakarvavaha, ja nyt meillä on sitten kulmakarvageeli. Tämäkin on varmaan siis kyllä clear, eli siis läpinäkyvä. Läpinäkyvä kulmakarvageeli, yes. Ja just mietin, että kulmatuotteita on huomattavasti vähemmän tullut nyt näistä kalentereista kuin aikaisemmin, joten kiva, että niitä taas löytyy myös näistä kalentereista.
sitten luukku 14. Ja täältä tulee Pailyko High on Life -maskara. Eli nyt tulee siis toinen ripsiväri. Tämä on ilmeisesti tämmöinen niin kuin pidentävä ripsiväri, veikkaisin. Kyllä, tämä on pidentävä. Ja 8,69 on tämä sitten hinnaltaan tämä kyseinen ripsiväri. Ja me laitan tästäkin kuvan, että minkä näköinen harja tässä on, niin sitten voi tuosta vilkaista vähän, että miltä tämän harja näyttää, kun en nyt sitten tässä tätä aukase. Sitten luukku 15. Ja täältä tuleeko meille nyt se musta? Kyllä. Bailuka Ionic Eyeliner Pencil, eli siis tämmöinen perusmusta silmän... Ei, tää on ruskea. Onko tää ruskea vai musta? Tää on ruskea. Ruskea silmänrajauskynä, eli ei tullutkaan mustaa, vaan ruskea silmänrajauskynä. Eli tää sävy on Sassy Brown, ja 7,5 euroa on myöskin kyseisen kynän hinta. Sitten luukku 16. Meillä on jälleen täällä Sivellin. Ja tällä kertaa meillä on Luomivärisivelin Small Blending Eyeshadow Brush. Onpas hyvän näköinen tämmönen pieni häivytyssiveli. Ihan tosi hyvän näköinen. Ja 7,50 on myöskin tämän siveltimen hinta. Jes, minä niin tykkään, kun tulee siveltimiä. Sitten luukku 17. Ja meillä on jälleen tuplaluukku. Ja täältä tulee nyt sitten tämmöinen kynsinauha työkalu. Ja sen lisäksi kynsinauhaöljy. Eli tällä saa sitten työnneltyä kynsinauhat ennen kynsien lakkausta. Ja sitten tietysti saa tästä Deep Nourishing Nail and Cuticle Oil. Eli tämmöistä hoitavaa kynsinauhaöljyä sitten kynsien lakkauksen jälkeen voi käyttää. Ja 7,50 on tämä kynsinauhaöljyhinta. Ja 6,50 on sitten tämä. Sitten luukku 18. Meillä on täällä taas huulipuna. Ja tää on Dusty Flamingo sävyltään, ja tää on kans tämmönen creamy dreamy huulipuna. Katsotaan, olisiko tää kivemman sävyinen. No tää on kyllä ihan huomattavasti kivemman sävyinen. Tää on myöskin tämmönen nude-sävy, mutta tää on selvästi enemmän semmonen pinkkiin taittava, joten sopii mulle todennäköisesti paremmin kuin se ensimmäinen huulipuna. Tosi kivan sävyinen on. Ja 8,90 oli tämä sitten arvoltaan. Sitten luukku 19. Ja täältä tulee Cryptat Base Primer. Tuleeko meiltä nyt? Ei, kun tää on nyt eri. Eli tää oli nyt sitten tämmönen, niin kun, missä ei ole sitä hehkua. Eli tää on tämmönen niin kun, tasoittava ja kosteuttava krippiprimeri kasvoille. Eli meillä on kaksi primeria. Toinen on semmoinen hehkua antava ja toinen on sitten tämmönen niin kun, tavallinen primeri niin sanotusti. Ja 11,50 on sitten tämäkin arvoltaan. Mutta onko kaksi primeria on vähän silleen mun mielestä aika paljon yhteen kalenteriin. Varsinkin kun on täyskokoisia, mutta toisaalta välillä voi tarvita sitä hehkua enemmän. Ja sitten niitä voi käyttää myös yhtä aikaa, eli jos haluaa sitä hehkua, niin sitä voi laittaa niille alueille, minne sitä hehkua haluaa, ja sitten muualle tätä tavallista primeria. Sitten luukku 20, ja täällä meille tulee poskipuna Trash Chic Blush. Ja Peach Out on sävy, eli kuulostaa aika kivalta. Katsotaan, minkä sävyinen tämä on. Voi ei, tämä taitaa olla nyt rikki. Koska tuossa oli ainakin semmonen muru. No ei se kyllä pahasti ole, mutta onpas vaalea. Jos jotenkin ajatella, että olisi ollut paljon tummempi. Mutta tää on kyllä oikeasti aika vaaleen sävyinen. Että näyttää ehkä jopa enemmän highlighterilta kuin poskipunalta. On nimittäin niin vaaleen sävyinen minun mielestä. Mutta onneksi ei ollut rikki, koska näytti huolestuttavalta. Ja 9,90 on hinnaltaan tämä. Sitten luukku 21. Ja täältä tulee Skintastic Face Stick, eli jälleen semmoinen meikkipuikko. Ja tää on sävyssä Fizzy Glow, eli tää on sitten semmoinen niin kuin hehkuva. Eli tää on semmoinen niin kuin enemmän highlighteri, laitan tohon taas kuvan, että minkä sävyinen tää on. Ja 11,20 on sitten tän hinta tuolla Lykolla. Sitten luukku 22. Meillä on täällä jälleen tuplaluukku. Ja täältä tulee nyt sitten Loving It Lip Pencil sävyssä Neutral Addiction ja sitten tämä Boss Gloss sävyssä Marmalade. Eli olisikohan nämä nyt sitten, mätsäisikö tuohon aikaisempaan edelliseen huulipunaan? Kylläkin, joo. Eli aika tämmöinen neutraalin sävyinen on nääkin on. Eli tietysti neutraalit sävyt on siitä hyviä, että ne sopii useimmille, mutta selvästi on niinku punaisempi kuin se aikaisempi. Ja tässäkin on varmasti enemmän pigmenttiä kuin tämä on. Tämmönen tämän sävyinen, mutta siis tuplaluukku jälleen, ihan mahtavaa huulituotteista tykkään ehdottomasti. 7,50 oli tosissaan tämä rajauskynän hinta ja myöskin huulikiilto oli 7,90. Jes, aika hyvä luukku. Meillä on vielä kolme luukkua jäljellä ja nyt on painava.
luukku 23. Tämä on tosi painava. Wow. Ja täältä tulee Bailico Gold Digger Body Oil, eli siis vartaloöljy. Ja tämä on varmaan joku semmoinen, missä on kultaista, koska tämä oli tämän värinen. Onpas ihana. Oikein tämmöinen kimalteleva vartaloöljy. Tämä olisi varmasti niin kuin semmoinen kesätuote, että no en tiedä, pikkujouluihin voi ehkä laittaa myös tuohon dekoltteelle. Voisin hyvin kuvitella käyttäväni tätä, mutta aika semmoinen kesäinen tuote. Mutta onpas ihanan näköinen, kun ihanasti kimaltelee. Ja 10 ja 50 on sitten arvoltaan tämä. Sitten luukku 24 on tämmöinen aika ison ja aika painavan tuntunen. Mitä täältä tulee? Täältä tulee Bailico On The Go LED Mirror, eli siis tämmöinen LED-valoilla varustettu meikkipeili. No nyt oli kyllä semmoinen tuote, mitä en ole koskaan ennen joulukalenterissa niin kuin nähnyt edes, että tämmöistä voi tulla. Aika jännä. Pitää ihan katsoa, että minkä näköinen tämä on. Ja täällä on niin kuin, tää on siis ladattava vielä kaiken hyvän lisäksi, koska täällä tulee siis laturin johto. Hei, pisteet. Ei tarvii pattereiden kanssa leikkiä. No nyt on kyllä, onkohan tätä yhtään ladattu valmiiksi, että saatais katsottua, miten tää... Apua, miksi siitä kuuluu tommonen ääni? Okei, okay. Kyllä siellä valot on. Valot tulee hyvin sieltä. Okei, okay. Tää on kyllä nyt aika mielenkiintoista. Täällä oli näköjään joku tämmönen suojamuovi, siis sen takia siitä kuuluu semmonen pelottava ääni, kun tän aukas. Mutta aika jämäkän tuntunen, ja tämä on nyt oikeasti hei aika hauska. Tässä on niin kuin, tämä ylempi peili on semmoinen suurentava, viisikertainen, tosin aika lähelle pitää mennä, että se ei vääristy liikaa. Mutta sitten on tämä ledi, että täällä on siis tämmöinen nappi, mistä painetaan, ja sitten tulee valot. Aika siisti. No nyt kyllä niin kuin on todellakin näkyy kaikki kasvoilta sitten tämän valossa. Tämä on aika näppärä, koska tämän voi sitten ottaa matkalle mukaan. Tämä on just tämmöinen, niin kuin, ei ole liian suuri, etteikö voisi ottaa matkalle. Niin, tämä oli kyllä oikeastaan aika kiva, mutta hyvin erikoinen tuote. Ei ole tullut aikaisemmin mulla koskaan kalenterissa tämmöinen vastaan. Mitä mieltä siellä oot? Koska nämä on niin semmoisia, että toiset ei niin kuin yhtään välitä. Mutta minun on kyllä pakko sanoa, että tämä on oikeasti aika niin kuin fiksun oloinen. Ja 21 ja 50 on sitten tämän arvo, että jos tämmöisen haluaa siis niin kuin ostaa. Mutta siis minä otan tämän ehdottomasti matkalle mukaan, koska tämä on niin näppärän oloinen, että tämä vaikuttaa tosi hyvältä. Minä olen kyllä aika tyytyväinen tähän täytetuotteeseen. Sitten meillä on vielä viimeinen luukku, ja tämä on aika kevyt, joten vähän jänskättää. Tämäkin on tuplaluukku. Ja täältä tulee siis kaksi näitä tämmöisiä silmänympärysnaamioita, Hydrogeeli, Golden Glow. Eli tämä on taas tämmöinen niin kuin kosteuttava silmänympärysnaamio. Ja näitä on siis kaksi kappaletta samaa tuotetta. Mutta oliko tämä nyt viimeiseksi luukuksi vähän semmoinen, niin kuin... että ehkä jotenkin olisin odottanut jotain. Silloin on kivoja kaikkea hiustenhoitotuotteita ja kaikkea tämmöisiä, niin sitten tämä nyt oli ehkä vähän semmoinen, että miksi. Tai vaikka setting spray, sekin olisi ollut minusta niin kuin kivempi jopa viimeisen luukun. En tiedä, tämä on vaan minun mielipide, mutta ehkä mä olisin jotenkin odottanut vielä semmoista, että jotain niin kuin vähän spessumpaa. Mutta nämä on siis 290 kappale, mutta ehkä toi on toi 25 luukku vähän semmoinen ekstra luukku, mutta minä olisin jotenkin vielä odottanut jonkun semmoisen grande finaalen sinne, niin tämä oli vähän semmoinen niin kuin, okei, mitä mieltä sinä olet? Ehkä minä olen vaan niin mirsoutunut jo näihin kalentereihin, kun näitä on niin paljon unboxannut. Mutta sitten meidän kalenteri on tyhjä. Se on unboxattu kokonaan. Mitä sinä tykkäsit Lykon Beauty-kalenterin sisällöstä? Eli pelkästään Lykon tuotteita, mikä oli mulle vähän yllätys, koska minä en ollut tajunnut tosissaan lukea, että nämä on pelkästään Lykon tuotteita. Ja sitten minä jo olin silleen, että minun piti kyllä ostaa semmoinen, missä olisi montaa eri merkkiä. Mutta tämä oli kyllä oikeasti minun mielestä ihan todella hyvä sisältö. Siis tosi monipuolisesti. Minä olen aina tyytyväinen, kun tulee meikkisiveltimiä. Ja niitä tuli nyt siis niin kuin kolme, näin monta sivellintä, niin siitä aina isot pisteet. Tämä peili oli ehdottomasti minun lemppari, mikä ehkä yllättää jopa minut, että tämä oli minun lemppari niin kuin näistä kaikista. Lykon huulikiillot on hyviä, siitä ehdottomasti pisteet. Samoin nämä meikkituotteet, ehkä jopa nyt tykkään eniten näistä tarvikkeista, mitä tässä on tullut mukana. Samoin tämä kulmakarvakeeli ja nuo ripsarit oli aika jees. Niitä on kyllä kaksi, mutta toinen on niin kuin tuuheuttava ja toinen pidentävä. Et sinänsä ihan kiva, että oli vähän erilaisia. Kyllä niin kuin minun mielestä kokonaisuutena aika kiva
Että noin primerit, minulla olisi riittänyt yksi primeri, että minä olen vähän silleen niin kuin näiden primereiden kanssa, että minulle riittäisi yksi. Minä myös käytän aika vähän primereita, niin sen takia se ei ehkä ole semmoinen minun niin kuin lemppari. Tämä body oil oli minun mielestä vähän semmoinen outo juttu tänne. Okei, se on kimalteleva, se on kultainen. Minä mielään sen enemmän semmoiseksi kesätuotteeksi. Mutta mitä mieltä sinä olit? Laita kommenttia, koska minun mielipide on vain yksi mielipide. Minusta on aina ihana kuulla, että mitä mieltä muut on. Muut on sitten kanssa ollut tästä sisällöstä. Jos tosissaan joulukalenteritten unboxerset kiinnostaa, niin laita ihmeessä minun kanava seurantaan. Ja Instagramista voi myös käydä sitten siellä testailen näitä joulukalenterituotteita. Varsinkin sitten joulun jälkeen, kunhan on saanut nämä kalenteri-unboxerset pois alta, niin siellä tulee varmasti sisältöä. Sitten muutenkin siellä on kaikkea minun elämässä. Että jos semmoinen kiinnostaa, niin myös Instagramissa voi ruveta seuraamaan. Joulukalenteriarvonnat on todellaan parhaillaan käynnissä. Mie laittelen myös tämän videon yhteyteen kalenteriarvontan ja siihen sitten tarkemmat ohjeet löytyy sieltä videon kuvauksesta. Niin saan sillä sitten vähän näitä tuotteita eteenpäin, että ne ei kaikki jää mulle, mie en millään ehtisi kaikkia käyttämään. Toivottavasti viihdyit videon parissa ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!